Niin tehdäänpä alusta asti. Katkaistaan tuo. Lukitaan se puristimella kiinni. Tähän pitää taivutella oikea karvuus nyt tähän olettuun aihioon. Se on siinä. Sitten laitetaan aihion muotin sisälle. Näitä sekoitetaan saman verran molempia aineita. Kannattaa käyttää vaakaa apuna siinä. Tämä muotti on tehty tämmöisen mallin mukaan ja tänne kun kaajataan aineet sisälle, niin me saadaan tehtyä tämmöinen. Sitten sitä voidaan tehdä maalaille. Saatiin tämä lusikka valmiiksi. Siinä on kaksi lakkakerrosta päällä. Kestää ottaa kivikkoa vähän osumaan. Siellä on kaksi uistinrengasta ja kemiallisesti teroitettu kolmiharakoukku. Uppoaa taimenelle joka aika nätisti.